Tervetuloa uuden videon pariin. Se olisi keissi latolöytö osa 2. Elikkä kadetin pois ottaminen ladosta. Mulla on mönkiä kärryssä, työkalut peräkontissa, on aggregaatit, kompurat, systeemit. Nyt lähdetään kahtoon miten käy. Saadaanko kadettia pois ladosta. Kurkataan, että onhan se helmi vielä siellä. Kyllä sieltä punaista näkyy. Tämä on painahtanut tämä lato varmaan lisää, kun tämä ovi mahu auki. On se varmaan painunut lisää, kun se on tämä mahtuu kohtuun nätisti viimeksi auki, mutta nyt se ei mahu. On se vaan makia. Makia kampi. Katsotaanpa liikkuuko renkaat. Lähdetäänpä siitä liikenteeseen, että puotetaan mönkiä alas. Kerätään romut, tunkit ja muut vehkeet ja lähdetään tuohon ladolle kahtoon, että mitä me ensin tehdään. Otetaan nyt ensin mönkiä kuitenkin alas tuolta kärryltä. Niitä klipsit auki, toivottavasti se ei keikka tuo kärry. No kyllähän se keikka. Nyt se pitäisi pukata mönkiä vähän eteenpäin. Saa nähdä. Nyt se on paattitilan. Pitää laittaa. Pannaan vaikka tuo nyt siihen aluksi. Onhan meillä lukot päällä on. Sehän kyllä tulisi itekseenkin varmaan. Kyllä me mahdotaan tehdä näin, niin ei ainakaan tapahdu mitään. Ei mikään turvallisin ratkaisu kyllä, mutta tuli pois. Ihan aikana aggregaatti. Kompuran letku. Mikä suhisee? VD40 suhisi johonkin. Kompura. Ja mitä vielä? Nimittäin mönkiässä ei oo ilmaa. Pitää ensin mönkien renkaat täyttää. Katsotaanpa, kun jo ihan hetkeen herätelty Honda-aggregaatti, että mitä sanoo. Mitä siinä piti? Hana piti olla auki tuolta. Imu. Onko mulla nyt oikein? Tuolta on. Kyllä Honda voi luottaa. Aina pystyy luottaa. Mitähän se sanoo, kun tähän lyö kompuran kiinni. Sitten vähän näpätään ilmaa renkaissa. Sen verran alakeilun nuo renkaat, että saa nähdä. Paukahtaako ne rikki? Tarkistetaanpa. Onko siinä opeliksissä ilmoja renkaissa? On kyllä hankalasti. Komia pöläri pois. Ei maha olla juuri yhtä. Se on pölkkyjen nokassa, niin sitäpä ei tiedä. Ei siellä ole yhtä.
kunhan ei räjähä nyt. Pannahan takarenkaasenkin ilmaan. Katsotaan miten se. Meinaa loppua tojuvaan kompurista, en tarpeeksi pitkään pitänyt päälle. Pitää oikein kohta aggregaatti. Täällä oli jonkun verran ilma. Tämä on varmaan sen verran ilmassa, että mä... Rengas! Onko mulla vielä? On siinä vähän potkua vielä. Yllättävän hyvin näissä renkaissa on. Jos se 25 vuotta täällä on ollut, niin ei kuitenkaan ihan oo. Mutta se on varmaan, kun se on tunkattu ilmaan, niin no ei täällä oo kyllä. Ihan tyhjä se oli tämä. Se vaan näyttää, kun se on ilmassa tuolla jossain keskellä on pölökkä. Ei, kyllä tästä kompurosta nyt loppu teho. Käympä hakkeen se aggregaatti tänne. Pistetään uusiksi käyntiin. Nyt lähdetään tunkkaamaan ja katsoo, että miten siinä renkaat on kiinni. Saa nähdä, kun tämä on niin kiikkerästi tässä, että oi, ei tehdä jälkiä sinne. Mitenhän tässä käy? Mistä tältä tohtii tunkat? Ei oo mitään hajua. Ja kun se tuosta, otapas mä tuosta tunkkaan. Tuo on vähän pattitilanne. Tuo eturenkaa alla. Kokeilla, sittenhän se selviää. Ei me päästä oikein tuonne muualtakaan. Se nyt tietenkin painuu tämä lankku tästä alas ja ei, kyllä se lähtee nousee sieltä. Siellä kuuluu rasahus. Mitähän täällä tapahtuu? Saa nähdä. No tuo ainakin lähti pois. Se on eteenpäin. Tämä ei ole nyt oikein luotettavaa hommaa, mutta. Ei. Nyt mennään kauas. Otetaan alas. Kohtuu hyvin meni. Sitten toinen puoli. Ei me tuolta laiteta tuonne väliin. Kokeilla riittääkö mulla tunkissa varaa tästä. Vähän kyllä hirvittää tästä helmasta. Lähtiä tunkkaan, mutta sittenhän se selviää, että onko se laho, jos sen tästä kestää tunkata. Niin ei tämä laho ainakaan ole, kun se lähti nousee, niin kyllä se nousi. Ei siinä helma läijäämme. Mitähän nyt tapahtuu? Kun lasketaan alas, nytkin minä menen kyllä kauemmas, ettei täällä tapahdu mitään hirveitä. Ei ongelmia, ei. Nätisti tullut. Sitten pitäisi vielä kurkataanpa sinne. Siellä on, no joo, se tuo on tuolla keulassa tuolla. Lähdetäänpä keula tunkkaan kanssa alas, niin katsotaan. Kyllä mä laitan ehkä tuohon pönkkään, jos sattuu, että se ei olekaan jumis, että se ei lähde liikkeelle tuolla. Sitä jäähän alle. Tuossa on pölökky. Mulla olisi kyllä hyvä olla tähän alle jotakin. Ei se tuo harkko ei kyllä. Otahan hetki. Täällä on niin mahaton tätä lattia irronnut tätä romua, että tiedä mihin väliin. Ja nytkö vielä laitoin surkia nämä sortsit, vaikka on niin helle. Niin katsotaanpa mahtuisiko se tuo. Op. Äläpä lähde mihinkään. Pysyhän siinä. Niin, mutta hetkinen. Ei mulla kestä sinne tätä laittaa. Sitten kun mä lasken alas, niin ne saa tunkkia alta. Joo. Kokeillahan tuosta. Riittäisikö se tunkin varaa? Katsotaanpa mitä tapahtuu. Kyllä se siitä nousee. Ei lähde vielä. Tuonne. Miten minusta tuntuu, että ne on vähän
vaarallisia hommia. Vaarallisia hommia tuntuu vähän. Sieltä viimeinen pölkky pois. Noin! Nyt lasketaan sievästi ja vähän pysytään täällä. Ei, kyllähän siinä on jarrut jumissa, kun se ei liikaa mihinkään. Vielä joutuu tunkata. Nämä oli tässä jotenkin tuolta takkaan noussut, kun se on tuolla lato painunut ja nämä on nyt tässä jumissa. Tunkata ja vettää varmaan kokonaan nuo lankut pois tuolta. Enti, kyllä se. No ensimmäinen lankku ainakin lähti. Ihan laho perältä. Tämä on pikkusen pahasti kyllä tässä. Tämä on kyllä pahasti. Ja jo toinen reuna tuosta autosta ilmassa, mutta ei, kyllä se lähtee siltä. Kyllä se lähtee. Älähän mitään. Älähän mitään. Nyt meillä on periaatteessa vapaana tämä auto tässä sillä, että jos me nyt lasketaan alas se tuohon. Eihän meillä jäänyt tunkka. Ei se jää. Ja nyt lähdetään sivusta tunkkaan ja katsotaan pyöriikö ne renkaat. Että mitä tehdään. No, mutta tunkkihan on nyt sitten tyhjän päällä tässä, että ei se tuosta onnistu. Ei varmasti. Ei. Tuosta me tunkataan. Nyt on rengas ilmassa. Hakea pulttikone, sorkkarautaa, vasaraa, työkalupakkia. Käytetään ainakin tuo eturengas nyt irti ja tutkitaan tilanne. Ei, nämä on levinnyt kuin jokisen evät. Eihän nämä oo tiukassakaan. Pahasti. Pahastikka. Täällä ne kyllä hukkaan menee heti. Hukkaan menee heti. Oi, se on heti menossa. Onpa tuo. No niin, sinne meni ensimmäinen pinnapultti. Joo, ai varruostessa on jarrut. Nyt haetaan rasvaa ja aletaan katsoa, että miten tämä irtuu. Tuonne suhauttaa. Ihan huolella. Päästäisikö me tuonne taaksekin? Mäntähän se on tuolta takkaa varmaan jumissa. Jarrulevyt kyllä menee uusiksi ja palat ja varmaan satulat ja pitää kaikki. Kokeillaanpa sievästi tuosta. Kato! Ei siihen montaa lyöntiä tarvinnut, niin se irtosi. Ai että, minä ajattelin, että tässä aletaan purkaa jarruja. Ei. Vähän VD40 ja vasaraa kylkeen ja kovaa ajoa. Ei muuta kuin rengas paikalle ja toiselle puolelle sama homma. Takajarrut luukon vaikka sutissa perässä. Kyllä me saadaan tämä ulos, jos etupää auki. Joo. Minä ajattelin, että tässä aletaan tekemään isoa remonttia, mutta ei tässä ruvettu tekemään isoa remonttia. No niin, kyllä keleppa. Vähän se on nihkiä, mutta siitä se heräsi. Toiselle puolelle sama homma. Tuosta tunkataan ilman. Op. Nyt rupeaa jo tuulemaan. On sillä takarenkaa siellä pönkkä, että nyt kyllä. No, tämähän se positiivisesti, se auto lähti tulemaan tänne päin, kun minä tunkkaan.
Koko ajan tulee katukammalla tunkki. Ei se haittaa, vaikka se nyt jo tulee tänne päin, niin meillä ei tarvitse niin paljon vekslata sitten. Ja se menee tuon lankun kohdalle. Noin, noin. Tämähän se hyvä homma oli. Nyt meillä pitää tehdä semmonen peliliike, että me käytetään nyt allaalla. Pannaan lisää tonne pönkkää tonne alle poikittain. Se on ihan märkää savia. Tuonne jos me puotetaan tämä auto, niin se on loputon suo. Tuo on aivan tuommoista. Ei oo ihme, jos tämä lato on painunut. Tämä on sinä tuumasit. 3/4 tuumaa sinä lukkee kyllä, että kokeillaan mitä se sanoo. Jääkö meillä jummi? Eikä jää. No jääs, ei jää. On ne kyllä kohtuun ruosteessa. No, vedetään siihen vähän rasvaa, niin kyllä se auki. Pannaanhan koko levy, niin jos se irtoaa, niin toivotaan, että tämäkin on yhtä helppo. Eihän näissä on, tämä oli vielä helpompi. Lukko tärräyttää vähän. Mutta jarrua ei kyllä tohi painaa. Täällä näyttäisi niinku uudet palat. Ei varmaan oo sitten männätkään kovin jumissa. Se on varmaan kun se on ollut pölkkyjen päällä tässä, niin se on voinut pelastaa sitä jotenkin. En tiedä mitään, mutta ei huono. Lyöhän rengas kiinni. Aletaan kahtoon takapäätä vielä, jos sinne pääsee. Mulla ei tunkki yllä, jos mä puotan sen tuosta välistä tuonne alle, se ei mahu siitä. Periaatteessa tuossa muutenkin hyvää. Minä ehkä tunkkaan vielä tuolta keulasta ja käännän tämän lauan tuon renkaan tuohon etupuolelle. En minä sitä tee, kun se nousee sitten tuolta ylös. Tuo ylempänä kuin tuo. Tuo on melkoista kikkailua varmaan täältä ottaa pois. Mutta kun se on niin pehmiä tuo maakin tuolla, että saapa nähdä. Pitäisikö tuo kokeilla vaan mönkillä kiskasta nyt, kun takapää on sinne vaan. Mitähän nää tapahtuisi? Olisikohan se siinä? Siinä on kyllä vaarana nyt, että se ampasee tämän keulaan. Mönkijän keulaan. Mistä se vinssi vapautettiin? Tuolta. Tohtikohan sitä näistä vetosilimukoista? Vai pitääköhän se vettää tuolta takkaa? Kyllä se, kokeillaan tuosta. Eiköhän se lähde. Ei, se olisi totuuden hetki. Saa nähdä miten tässä käy. Siinä on taas niin monta tekijää tässäkin hommassa, että katsotaan. Lähdetään kokkiin. Tämä kaivaa tähän, mulla pitää oikasta vähän. Otapa tutkitaan tilanne. Kyllä se lähti tulemaan sieltä. Näkyy pakoputken alle oli jäänyt nämä. Jotkut tänne oli taaksekin jotakin aivan mätiä lankkuja. Ihan. Tuo on pakoputken alla. Siitä me ehkä saadaan tuonne eteen joku hyödyllinen. Onkohan sillä vielä kuin paljon? No onhan siellä. Ainakin pari lankkua.
nuo saattaa tulla esteeksi. Mä oon kyllä niin mäti, että nämä on kohta multa. Oi. Sitten pitäisi löytää paikka, mistä pääsis tunkkaan tätä. Lankku. Voi koitua vielä ongelmaksi. Nyt se on tuossa renkaan takana ja johonkin kanittaa vähän. Niin saapa nähdä, hiki ja pukka. Siitä lähdetään tunkkaan. Katsotaan miten käy. Tunkki painuu maahan, mutta yrittääkö se vähän vapautua tuohon autoon? Ainakin aukesi takapää. Tunkki pyöräytti sen. Nyt ei ainakaan takarengaskaan jumissa. Mutta se on tuohon lankkuun. Se on ilmassa nyt, mutta nyt ei ole yksi rengas jumissa. Mutta. Tuo lankku on edelleen iso ongelma. En tiedä. Mitä me tehdään tämän kanssa? Nyt mä sain tämän lankun käännettyä pikkusen tännepäin, että jos tuo tunkki menisi tuonne. Tuossa on tuommoinen välipuu. Jos mä siitä saan tätä ilman, niin tämä saattaa tätä lähtiäkin. Nyt se näyttää luppaavalta, mutta tämä tunkki kyllä taittuu nyt eteenpäin. Mulla on myös vaarana, että tämä auto karkaa. Se ei kyllä kauas mene, kun tässä on tämä palakki. Ei, on se vieläkin jumissa. Tästähän on koitu oikea pattitilanne. Ihan tosissaan. Jos mä otan pikkusen taaksepäin, mun paljon kestää sitä ottaa tuosta. Lähdetäänpä siitä tunkkaan. Tämä on yhtä tunkkaamista ollut koko... Minä olen varmaan nyt tunnin tätä lankkua tunkannut tästä. Kälämi homma. Nyt se on ilmassa se rengas ja nyt on vähän tilanteet. Kyllä nyt minä saan sen. Nyt minä saan. Tunkki kaatuu. Joo, ei. Ai. Oi. Nyt on tilanteita. Tuo pitäisi saada tuolta eestä pois äkkiä. Mutta myös tunkki, mulla auto karkaa alta. Nyt tarvis kuvaa ja apua kyllä. Ai että, kyllä se nyt lähti sieltä. Oli vähän pattitilanne, niin piti ottaa kuvaa ja kaveriksi, mutta saatiin lankku poistua aivan rälliä tossa alapuolella. Siihen pitää nyt keksiä jotakin, mutta auto aika iloisesti on liikkeellä siinä, että nyt kun saadaan tuohon puita alle, että se ei tipaha tuonne, niin eikä tämä sitten ole. No niin, katsotaanpa miten käy. No nyt se patti, niin se on pakko nyt pikkusen rykästä. Oi. Venssin naru poikki. Onneksi ei tullut päähän. Joo, Venssin naru katkesi. Kalastaessa tämä on ollut toimiva sulla, mutta... Niin joo, se kiristyy. Tämä on toimiva, mutta tätä ei saa kyllä irti, jos... No niin. Eikö homma jatkuu? Tunkkaus hommia taas. Sitä sen verran sais ilman tästä, että saatais tuonne renkaalle. Ei tästä mahassaahan niin paljon ilmatta. Kyllä se nousee. Jos meillä ei lähde auto vaan liikkeelle. Täällä on aivan lahoa puuta, ihan mahdoton. Nyt kyllä olisi kipiä tarve lapiolle.
Ei onnistu noin. Tuo auttaa asiaa vähän sen. Kunhan mulla ei tunkki kai tuonne. Joo, siinä on kunnon tuommoinen. Tuo on paha. Joo, täällä oli savimöökkö ja siinä jotakin puumoskaa ja tuonne syvälle. Noin. Nyt se ei painu siitä. Onkohan tuo uhkava mahdollisuus ajaa tuosta suoraan vai laittaa lankkuun? Tämä olisi pikkusen lyhyempi, tämä olisi aika hyvä. Toki kyllähän minä saan sen näin tää. Kyllä mä nyt lähdetään yrittämään taas. Housutkin tippuu, ei tästä tuu tolkkua. Käytetäänpä tuo pois. Tuosta. Ehkä sitä vois hyvin tulee. Pidät vaan rateen suorassa. Ai että, sehän tuli! Sehän tuli! Eikä vissiin mikään, on pahan näköinen kyllä, on pahan näköinen. Ai että mikä työvoitto. Nyt se on pihalla. Oli se kyllä iso onnettomuus, että tämä oli tunkattu ylös. Toka nyt tuolla ihan seisoo vesi ja aika pahan näköinen tämä maa oli kyllä, missä se on ollut. Perä voi olla pahassa kunnossa. Tuolta se oli sen verran jo painunut, että tuo voi olla, että se on lähellä ollut pyöräkoteilua tai jotakin, vararengaskoteilua siis. Mutta ei tuomita ennen kuin katsotaan. Se oli näkyy tämä toinen takarengas, kun se sillä tunkilla aukesi se toinen, mutta tämä toinen puoli tuli sutissa. Tää varmaan kiskasta tuohon tielle ja yrittää kääntää se ja katsoa, että miten aukiesko se tuokin. Helpottaa siihen lavetille nostoa sitten, tai veto. Kyllä tulee kesäinen olo, kun istahtaa tänne. On se ihan eri täällä valossa kuule. Tämä on tämä verhoilu ja kaikki sisusta ainakin niin ihan priima. Todella hieno. Tämä ratti ei ole alkuperäinen. Tässä on joku mikäli Dino ratti. Dino vai Dyno mikäli. Onkohan kello oikeassa? Ei se jätätä kuin muutaman tunnin. On kyllä siisti. Tuolla on joku mikäli lämpömittari tuolla koelaavassa. Tuolla. Se näyttää vähän vaille 20, eli tuo toimii. Se ihmehomma, nämä ne erikoiset lisävalot on. Se akkua ei ole aika mitään, mutta tuollahan on valo. On kyllä, tämä on erikoinen. Se on kato ennen sähkö tullut iteksi, se ei ole pistorasiasta tullut, vaan se on tullut iteksi. Hyvä kesäauto, mutta kyllä täällä on niinku saunassa täällä sisällä. Ei varmaan paljon auto vaikka täältä vääntää tuulettimia päälle. On tässä kuitenkin 2 asentoa tuulettimessa. Heitäpä kommenttia mitä tehdään seuraavalla videolla. Pestäänkö vai aletaanko käyttää kansi irti vai mitä? Katsotaanpa kuin sutissa se tulee nyt sieltä. Ei varmaan se vinssi jää pahasti alle jos me tuohon.
Tuohon kokkeen. Ei, kyllä se on tiukassa vielä. Justiinko kehho, että kuin hyvin meni. Saa nähdä. Siinä on sen verran pykälä. Eiköhän tuo rykästä lujempaa vaan. Tohtiikohan tuo? Tulee tuo vinssipion päähän. Otapa, otetaan sieltä pikku hetki. Täällä on jarru päällä ja lankku alla, niin se on vähän paha. Ähtihän se! Jännä, ettei täällä ollut vetosilimukkaa kylläkään. Joo, ei täällä ole mitään vetosilimukkaa. Eikö on? Miten se on tuolla takarenkaan? Nähdään repiääkö se irti rungosta. Tää perää. No ei tämä mikään aivan. Mutta ei tämä kyllä mikään viimeisen päällekään oo. No, iskastaan tuonne pellolle, tutkitaan myöhemmin. Tämä oli mielenkiintoinen ratkaisu. Siinä on tuommoinen ilmastointiräppänä tuossa takakontissa. Toisaalta ihan fiksua ja varmaan kerännyt kondensiovettä ja kosteutta tuonne konttiin, että tuo on ollut varmaan ihan fiksu, mutta komia. Ei siinä mitään. Sehän on ihan asiassa, niin se riittää. Äkkiseltään ihan nätti homma, mutta sitten kun katsoi kelloa, niin 5 tuntia kohan tässä meni, että saatiin tähän pellon laitaan. Minä katsoin, että mikään, niin Opel ollut teknologiassa eilen. Leuhka, tämmönen tuuletusritillä ja siellä tankki. Seuraavaksi voitais nakata mönkiä kärryjä. Lähteä käymään syömässä välillä. Täällä sitä karetissa istutaan pellon laidassa. 25 vuoden jälkeen karetti näki päivänvalon taas. Kiitos kun katsoit videon. Tykkää videosta, heitä joku kommentti. Ja tilaa tietenkin kanava, jos haluat nähdä jatko-osa. Seuraavassa jaksossa voitais nakata trailerille tämä ja viedä kotiin ja katsotaan mitä tehdään. Se on moro.